henkilöt Te palvelukseen. damos las gracias por estas personas a quienes tú has llamado a tu servicio. Sä olet ilmestynyt heille ja näyttänyt, Herra, minne on heidän suuntansa oleva. Tú te has manifestado a ellos y les has mostrado su dirección en la vida. Nyt, Herra, haluamme kuunnella, mitä olet laskenut palvelijan sydämelle meitä varten. Queremos escuchar qué es lo que tú le has puesto en el corazón a tu siervo para nosotros. Anna Pyhä Henkesi voima ja voitelu laskeutua hänen julistuksensa ylleen. Permite que tu Espíritu Santo unja su mensaje. Niin, että hän voi rohkeasti julistaa, Herra, sanoman, jota sinä olet hänelle puhunut. De manera que con denuedo pueda predicar la palabra que tú le has dado. Siunaa heitä koko perheenä tässä Bendice a keskellä. toda la familia. Herra, me siunaamme myöskin tulkin. Y también bendecimos a la traductora. Kiitos, että siunaat myöskin Kirsti. Y gracias que tú también la bendices a ella. Amen. Amén. Tervetuloa. Bueno, que el Señor les bendiga. Sí, creo que 2 palabras en finlandés, que es como chino finlandés para mí. Porque Pari sanaa suomeksi, joka on kuin Kiinaa minusta. creo que hace ya casi 2 meses que estamos aquí en Finlandia. El Señor nos ha dado esta oportunidad de bendecir este hermoso país. Olemme olleet noin 2 kuukautta täällä. Jumala on antanut meille tilaisuuden tulla tähän kauniiseen maahan. Bueno, nuestra familia es de Bolivia, venimos representando la iglesia de Bolivia. Meidän perheemme on siis Boliviasta ja edustamme Bolivian seurakuntia. Como misioneros a Rusia, Olemme siis lähetystyöntekijöitä Venäjällä. pero yo soy uruguaya. Mutta minä olen uruguaylainen. Y bueno, traemos los saludos de la iglesia de Bolivia, por supuesto, de la iglesia de Uruguay. Tuomme siis seurakuntia, terveisiä sieltä Bolivian seurakunnista ja myös Uruguaista. Para todos nuestros hermanos latinos de aquí. Kaikille latinalaisille veljillemme ja sisarillemme täällä. Y para los hermanos finlandeses que tanto han apoyado las misiones en nuestros países. Ja myös suomalaisille veljille ja sisarille, jotka ovat niin paljon tukeneet lähetystyötä meidän maassamme. Saludos de Ari Joensu. Terveiset sieltä Ari Joensuulta. Y bueno, somos muy bendecidos por el Señor al estar aquí. Koemme olevamme hyvin siunattuja saadessamme olla täällä. Porque podemos ver qué grande que es nuestra familia. Sillä on ihana nähdä, kuinka suuri meidän perheemme on. Hace creo que 4 o 5 días vine por primera vez a este lugar y los chicos ensayaban. Noin 4 päivää sitten kävin ensimmäistä kertaa täällä ja nuoret olivat juuri silloin harjoittelemassa musiikkia. Y no los conocía, pero ya sentía que eran mis hermanos. Enkä tuntenut heitä, mutta kuitenkin tunsin sisimmässäni, että he ovat veljeni ja sisarieni. En Rusia hemos tenido la misma Ja siellä experiencia. Venäjällä meillä on aivan sama kokemus. En Latvia hemos tenido la misma experiencia. Myös Latviassa on ollut sama kokemus. En Bielorrusia hemos tenido la misma Samoin experiencia. Valko-Venäjällä. Y nos sentimos agradecidos a nuestro Padre Celestial. Ja olemme siitä hyvin kiitollisia taivaalliselle isällemme. Y entiendo que para ustedes como para mí es difícil estar de este lado del mundo. Ymmärrän, että teille niin kuin minullekin on vaikeaa olla täällä maailman Pero puoliskolla. les animo a seguir adelante porque Dios es bueno. Kehotan teitä jatkamaan. Que Edelleen el sillä Señor les Jumala on bendiga. hyvä. Bueno, la paz del Señor. Para Jumalan todos. rauhaa kaikille teille. Vamos por favor al libro de Lucas, los capítulos 3 y 4. Luukaksen evankeliumiin kappaleisiin 3 ja 4. Mi esposa fue amplia en saludos, así que vamos al grano. Puolisoni jo toi terveiset, joten mennään nyt asian ytimeen. Me tocaba predicar una noche en cierta iglesia. Minun piti saarnata erässä seurakunnassa eräänä iltana. A las 7 de la noche empieza el culto. Kokous alkaa 7. Y después de las alabanzas pregunto, ¿hasta qué hora tengo tiempo para predicar? Sitten ylistyksen jälkeen kysyn, että mihin saakka minulla on aikaa saarnata. Y el hermano me dice, predique todo lo que usted quiera, pastor, aquí nos vamos a las 9. Siellä veli sanoi, että saarnatkaa nyt niin paljon kuin haluatte, että me lähdemme täältä 9. Así que entiendo el tema del tiempo y Joten procuraré ser preciso. Sinne yritän olla lyhyt ja tarkka. Gloria a Dios. Que Lucas capítulo 4, verso 18. Capítulo 4, Siis versos 18 y 19. Lukas 4, 18, 19. Dice la palabra del Señor, el Espíritu del Señor está sobre mí,
por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Hay pobres. Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón. Hay quebrantados de corazón todavía. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapausta tai särkyneille sydämille, sanotaan espanjankielisessä versiossa. Pregonar libertad a los cautivos. Sokeille näkönsä saamista. Hay gente que todavía es cautiva. Vielä on, nämä menee nyt vähän eri järjestyksessä. Y vista a los ciegos. Sokeille näkönsä saamista. Todavía hay ciegos. Vielä on sokeitakin. A poner en libertad a los oprimidos. Päästämään sorretut vapauteen. Y a predicar el año agradable del Señor. Ja julistamaan Herran riemun vuotta. Todavía hay oprimidos. Vielä tänä päivänäkin on sorrettuja. Y un detalle en la escritura. Ja eräs yksityiskohta kirjoituksissa. El Señor dice a predicar el año agradable del Señor. Herra sanoo, että saarnaamaan Herran riemun vuotta. Estamos en el año agradable del Señor. Olemme juuri viettämässä Herran riemun vuotta. El Evangelio significa buenas nuevas, Evankeliumi tarkoittaa hyviä uutisia. de salvación, Pelastuksesta. no de condenación. Ei tuomiosta. El mensaje es Dios te ama, Viesti on, että Jumala rakastaa. Dios te da oportunidad, Hän antaa sinulle tilaisuuden. aún tienes tiempo. Sinulla on vielä aikaa. Ven al Señor, Tule hänen luokseen. sus brazos están abiertos. Hänen käsivartensa ovat avoimia. Ese es un evangelio de salvación Tämä on sitä pelastuksen y buenas nuevas del Señor. ja niitä Jumalan hyviä uutisia. No es Dios te va a mandar al infierno. Ei niin, että Jumala lähettää sinut helvettiin. La ira del Señor va a caer sobre tu vida. Että Jumalan viha kohtaa elämääsi. El evangelio Evankeliumi. significa buenas nuevas de salvación. Pelastuksen hyviä uutisia. Tienes oportunidad, Sinulla on tilaisuus. Dios te ama. Jumala rakastaa sinua. Deja a un lado tus pecados Jätä sivuun. y ven al Señor ja tule Herran. porque todavía hay tiempo. Sillä on vielä armon aika. Pero quiero enfatizar lo siguiente. Mutta haluaisin tässä painottaa. Jesús dijo, Jeesus sanoi, el Espíritu del Señor está sobre mí. Herran henki on minun ylläni. Y nosotros hemos hecho de esta porción bíblica canciones. Ja me olemme tästä Raamatun jakeesta tehneet La lauluja. hemos repetido como poesía, Olemme toistaneet niitä kuin runoutta. pero no es poesía. Mutta tämä ei ole mitään runoutta. Es una escritura que debería ser real en nuestro diario vivir. Tämä on sana, joka pitäisi olla todellisuutta päivittäisessä elämässä. Y no solamente algo que hemos aprendido de memoria. Eikä vain jotain sellaista, mitä olemme oppineet ulkoa. Y yo tengo un sueño, Minulla on unelma. un anhelo profundo en mi corazón. Syvä toive sydämessäni. Que el día de hoy Että tänä y päivänä en adelante ja tulevaisuudessa podamos vivir lo que esta escritura dice. voisimme elää todeksi sen, mitä tämä Y que sea real en nuestra vida että siitä tulisi todellisuutta que el elämässä. Espíritu del Señor está sobre nosotros. Että Herran henki on yllämme. Como pentecostales, Niin kuin helluntalaisina. muchas veces también perdemos el rumbo. Me usein myös menetämme suuntaan. Y procuramos ser de aquellos que hablan mucho en lenguas. Ja yritämme olla niitä, jotka kyllä puhuvat paljon Y kieliä. decimos, ese recibió el Espíritu Ja Santo. sanomme, että no tuo sai pyhän Pero hengen. cuando vamos a Hechos capítulo 2, Mutta kun menemme sinne apostolien tekoihin, dice que la presencia del Espíritu Santo, jossa sanotaan, että pyhän hengen läsnäolo en primer lugar, no es para hablar en muchas lenguas, ei ole vain sitä varten, että puhutaan kieliä, sino para darnos la capacidad de ser testigos de Cristo. vaan se voimauttaa meidät olemaan De quién es todistajia, Él, quién es Él y qué es lo que hace. mitä hän tekee. De ahí la necesidad nuestra Siitä de meidän tener el täytyy- Espíritu del Señor sobre nosotros. sen tähden meillä täytyy olla Herran henki yllä. No para celebrar Ei niin, että voimme viettää que sitä. yo hablo en lenguas más que tú, Tai ehkä ylpeillä, että minä puhun enemmän kieliä. o que kuin sinä. tiemblo más que Tai että muchos, minä tärisin enemmän kuin y monet. que siento el fuego, Ja tulen. pero si no soy testigo, Mutta jos en ole kuitenkaan todistaja, pero si de mi boca no salen buenas nuevas, ja jos minun suustani ei tule näitä si no hyviä soy uutisia, capaz de traer vista a los ciegos, jos en pysty tuomaan näköä sokeille libertad a los cautivos mediante las palabras del Señor, Jumalan sanan kautta, entonces niin dudo epäilen, que el Espíritu del Señor esté sobre tal persona. että Herran henki olisi tällainen. Porque la evidencia de esa presencia del Espíritu Santo, la evidencia de la presencia del Espíritu Santo, Sillä pyhän hengen läsnäolon ilmaisu es que en nuestra vida haya las características que menciona
Lucas capítulo 4, on se, 18 y että meidän 19. elämässämme tulevat ilmi kaikki nämä asiat, mitä tässä Luukkaan evankeliumin 4. luvussa 18-19. Amén. Amén. Dígale a su hermano, esto es posible para su vida. Sano sinä nyt veljellesi ja sisarollesi, että tämä on aivan mahdollista elämässä. No es un sueño, Ei tämä mikään unelma ole, eikä uni, no es imposible, eikä se ole mahdottomuus. es posible, Se on mahdollista, pero no es barato. mutta se ei ole halpaa. Hay que pagar un precio. Täytyy maksaa tietty hinta. Jesús Jeesus no apareció automáticamente un día en la sinagoga. ei ilmaantunut automaattisesti eräänä päivänä sinne De synagogaan repente se levantó de buen humor ja vain nousi siellä ylös hyvällä mielellä y viene a la sinagoga y dice, el Espíritu del Señor está sobre mí. ja sanoi kevyesti, että Herran henki on minun päälläni. Sino que este momento histórico en la vida de Jesús Vaan tällä historiallisella hetkellä Jeesuksen elämässä tuvo 4 momentos previos hänellä oli 4 sitä edeltävää hetkeä, que tienen que ver en su comunión con alguien muy particular hasta nuestros días. Alguien muy particular jolla 4 siis vaihetta, hasta nuestros días. joilla on hyvin tärkeä tai suuri vaikutus jopa meidän aikaamme. Diga Ensin conmigo, ne neljä diga vaihetta. conmigo relación, Sanokaa kanssamme suhde, comunión con el yhteys Espíritu Santo. Pyhän Hengen kanssa. Comunión, Yhteys, relación cercana läheinen suhde con el Espíritu Santo. Pyhän Hengen kanssa. El Espíritu Santo no es una fuerza ciega Ei Pyhä Henki ole mikään sokea voima, como la electricidad. niin kuin sähkö. Él es una persona, Hän on henkilö, pero súper poderosa. mutta voimallinen. Él es el encargado de estar con nosotros Hän on se, joka on meidän kanssa y ayudarnos a cumplir los propósitos de Dios para nuestra vida. ja joka auttaa meitä saavuttamaan tarkoituksemme elämässä. Y es esencial Ja on olennaista, que tengamos una relación íntima con Él. että meillä on myös tämmöinen läheinen suhde hänen kanssaan, siis Antes- Hengen kanssa. Antes que Jesús llegara a la sinagoga, Ennen kuin Jeesus tuli sinne ¿Qué synagogaan, sucedió? mitä tapahtui? Lucas capítulo 3, Luukaksen evankeliumin 3. el luvussa, verso 21, jakeessa 21, nos muestra el inicio de esta historia. osoitetaan tämän kertomuksen alku. Yo dije 4 cosas previas a la experiencia de Jesús en la sinagoga. Sanoin, että Jeesuksen käyntiä synagogassa edelsi 4 Y si tapahtumaa. nosotros vamos a tener una experiencia como la de Jesús, Ja jos me haluamme, että meillä on samanlainen kokemus kuin no tenemos que inventar nada, hermanos. meidän ei tarvitse keksiä mitään. Solo tenemos que seguir su ejemplo. Meidän täytyy vain seurata hänen esimerkkiä. Si queremos llegar a donde Jesús está, Jos haluamme päästä sinne, missä Jeesus on, debemos seguir el camino que Él hizo. meidän täytyy seurata sitä tietä, jota hänkin kulki. Si queremos tener los resultados que Jesús logró, Jos haluamme saada ne samat tulokset, mitä tenemos que Jeesus sai, hacer lo que Él hizo. meidän täytyy tehdä samaa, mitä hän teki. Diga conmigo, no hay nada que inventar, Sanokaa kansalle, että ei ole mitään pero hay keksittävää, mucho que imitar mutta on paljon matkittavaa de Jesús. Jeesuksesta. Amén. Sí, nosotros decimos, no tenemos que reinventar la pólvora si ya está hecha. Meidän ei tarvitse uudelleen keksiä dynamiittia, kun se on jo keksitty. Dice Lucas capítulo 3, verso 21 Luukas 3:21 y sanoo. 22. Aconteció que cuando todo el pueblo se bautizaba, también Jesús fue bautizado. Paljon kansaa oli kastettu ja myös Jeesus oli kastettu. Y mientras oraba, Ja kun hän rukoili, ¿qué sucedió mientras oraba? mitä tapahtui kun hän rukoili? El cielo se abrió. Taivas aukeni. Repita conmigo, cuando oro, el cielo se abre. El cielo se abre. Ja. Que conste, no es si usted siente, Eikä kysymys ole siitä, että jos te tunnette jotakin, es si ora. kun rukoilette. A veces decimos, siento que el cielo es de bronce. Joskus sanomme, että tunnemme, että taivas on kuin La pronssi. vida cristiana no es de sentimiento, sino de fe. Kristityn elämä ei ole mitään tunne-elämää, Y vaan se on si elämää usted uskossa. ora, si usted ora, Ja jos te rukoilette, el cielo se abre. niin taivas kyllä aukenee. Punto. Piste. Digo yo Sanon, que el tiempo que el cielo está abierto para nosotros että se aika, jolloin taivas on auki meille, es proporcionalmente directo
al tiempo que oramos. on suhteessa siihen määrään aikaa, jonka Y rukoilemme. el apóstol Pablo nos dice, oren Ja Paavali sanoi, että sin rukoilkaa cesar. lakkaamatta. Y por consecuencia, sin cesar tendremos el cielo abierto sobre nosotros. Ja sen seurauksena meillä on taivas auki yllämme lakkaamatta. Y descendió el Espíritu Santo sobre él en forma corporal como paloma. Ja Pyhä Henki laskeutui hänen ylitseen näkyvässä muodossa kyyhkysen kaltaisena. Aquí comienza la historia. Tästä tarina alkaa. Nosotros necesitamos la presencia del Espíritu Me Santo tarvitsemme Pyhän sobre Hengen nuestra vida. läsnäoloa elämässämme. Es lo que llamamos el bautismo en el Espíritu Santo. Ja tätä kutsumme Pyhän Hengen kasteeksi. La experiencia de ser bautizados en el Espíritu Santo. Kokemusta Pyhän Hengen kasteesta. Sucede cuando nosotros empezamos a orar. Ja se tapahtuu, kun alamme rukoilla. No es algo planificado, Ei se ole mitään ennalta pero suunniteltua, sucede cuando oramos y lo buscamos. mutta se alkaa toimia, kun rukoilemme ja etsimme sitä. Diga conmigo, experiencia. Sanokaa kanssani. Es una experiencia. Kokemus. Se on kokemus. Nadie se queda a vivir debajo del agua cuando es bautizado en agua. Nadie vive bajo el agua cuando es bautizado en agua. Ei kukaan jää elämään sinne veden alle silloin, kun hänet kastetaan, Tenemos que salir. vaan täytyy nousta sieltä ylös. Sí. Cuando somos bautizados en el Espíritu, Ja silloin, kun meidät kastetaan hengellä, mucha gente dice estuve como borracho monet sanovat, että olin aivan kuin juopunut. y reía sin poder parar. Ja nauroin lakkaamatta. Y como que perdí el sentido y hablaba en lenguas. Ja menin vähän kuin tajuni ja rukoilin kielillä. Usted no puede ir así a trabajar, Ei tällaisena tietenkään voi mennä töihin. no puede ir así a su universidad, En voi mennä yliopistoon. porque sencillamente no encajaríamos en los moldes. Sillä emme mitenkään sopisi muotteihin. Por eso es una experiencia Sen tähden se on kokemus, que todos debemos vivir. joka meidän kaikkien täytyy kokea. Un retiro espiritual de 3 o 4 días. Sellainen hengellinen vetäytyminen 3-4 Fe, päiväksi. fe, Uskoa. tenemos fe Meillä on uskoa. y sucede. Ja se tapahtuu. Pero no nos quedamos a vivir en ese lugar. Mutta emme jää sille paikalle La experiencia va a pasar. sillä kokemus menee myös ohi. Hay mucha gente que recuerda la fecha de cuando fue bautizado en el On Espíritu paljon Santo. ihmisiä, jotka muistavat sen päivämäärän, jolloin he saivat tämän hengen kasteen. A mí me sucedió como a mis 19 años Minä koin sen 19-vuotiaana. y recuerdo que la fecha era cerca de Carnaval en febrero en un retiro Ja espiritual. muistan, että se oli sellaisessa hengellisessä kokoontumisessa lähellä karnevaalia aikaa El año 95. vuonna 1995. Y en junio fui bautizado en agua. Ja sitten kesäkuussa minut kastettiin vedessä. Fabuloso, recuerdo. Se on aivan ihana muisto. Y recuerdo el fuego, hermano. Muistan myös sen tulen. Y bajó por mi mano izquierda y me llenó y fuego, fuego, Se fuego. laskeutui vasenta kättäni pitkin ja täytti minut. Ja se oli Después de una melkoista semana, tulta. después de una semana, Sitten viikon kuluttua quería dejar la iglesia. halusin jo lähteä seurakunnasta. Supuse que mi vida se había arreglado porque yo tuve la experiencia de ser bautizado Kuvittelin, että en el elämä Espíritu Santo. oli jo järjestynyt sen tähden, että olin saanut tämän hengen kasteen. Y me pregunté, querido Dios, ¿qué es lo que pasa conmigo? Sitten kyselin, että voi rakas Jumala, mikä minulla Una semana, 2 semanas atrás estaba que hervía en la presencia del Señor. Viikko ja 2 sitten aivan kiehuin Herran läsnäolosta. Y ahora me siento vacío. Ja nyt tunnen itseni aivan tyhjäksi. Para mucha gente, hermanos, Monille ihmisille esa relación con el Espíritu Santo es parte de su historia pasada. tämä suhde Pyhän Hengen kanssa on osa mennyttä elämää. Pero el Señor me dio una palabra Mutta Herra antoi minulle sanan. y me dice, querido hijo, Ja hän sanoi, rakas poikani, lo que tuviste es una experiencia se mikä koit oli kokemus. y probaste de lo delicioso que es la presencia del Espíritu Ja sait Santo. kokea sitä ihanuutta, mitä Pyhän Hengen läsnäolo tuo. Y no eres llamado a tener una experiencia. Mutta ei sinua ole kutsuttu vain elämään kokemuksesta. Lucas capítulo 4, versículo 1. Siinä luvussa 4 ensimmäisessä jakeessa sanotaan. La Biblia dice, Jesús lleno del Espíritu Santo. Jeesus lähti Jordanilta Pyhää Henkeä täynnä. Sobre Jesús no solamente vino el Espíritu Santo, Ei henki tullut vain Jeesuksen ylle. como un momento porque la gente no se quedó viendo la paloma sobre Näin Jesús, hetkellisesti. ¿verdad?
La paloma desapareció. Se kyyhkynen hävisi. Pero ahora encontramos en la palabra y dice Jesús lleno del Espíritu Santo. Mutta nyt löydämme täältä sanasta, että Jeesus lähti Jordanilta pyhää henkeä täynnä. No es lo mismo ser bautizado en el Espíritu Ei ole sama olla kastettu hengellä que ser lleno del kuin Espíritu. olla täynnä pyhää henkeä. Ser bautizado en el Espíritu es una experiencia Olla kastettu hengellä on kokemus, que todos deberíamos tener. joka meillä kaikilla pitäisi olla. Pero ser lleno del Espíritu Santo Mutta olla täynnä pyhää henkeä, será nuestro estilo de vida. se on Halleluja. elämäntyyli. Y ahí hay una gran Ja diferencia. näiden välillä on suuri ero. Ahí hay un cambio en la historia, no en el pasado, Siinä muuttuu koko historiamme. sino en nuestra historia hacia el futuro, amados hermanos. Historia muuttuu sinne tulevaisuudeksi. Porque acá Jesús está en su futuro, Él dice, el Espíritu del Señor está sobre mí Sillä tässä Jeesus sanoi, että Herran henki on minun ylläni. y me ha llenado, me ha capacitado para ir y hacer Ja se algo on täyttänyt minut, jotta voisin mennä ja tehdä jotakin. hacia adelante. Mennä eteenpäin. Si usted Jos te solamente recuerda que una vez vain muistatte, että kerran aikaisemmin sintió esa presencia de tunsitte Dios sen Jumalan läsnäolon. y dice, oh sí, yo recuerdo. Ja sanotte, että oi, minä kyllä muistan. Ah, pero todos somos Mutta humanos. mehän kaikki olemme vain inhimillisiä Eso olevia. no es una justificación. Se ei todellakaan ole mikään puolustus. Somos llamados a tener un estilo de vida. Meidät on kutsuttu Amén. elämäntyyliin, tiettyyn Puede elämäntyyliin. repetir conmigo, estilo de vida, Toista Estilo de vida. llenos del Espíritu Santo. Olla täynnä Pyhää henkeä. Yo debo mencionar una experiencia con mi esposa. Kerron teille erään kokemuksen vaimoni kanssa. Hablábamos por teléfono Puhuimme kerran puhelimessa. y de repente se cortó la llamada. Ja äkisti se puhelin keskustelu. Y en esa oportunidad Ja siinä tilanteessa yo quería pedirle que ella pagara el taxi halusin pyytää häneltä, että hän cuando maksaisi yo taksin, llegara a casa kun minä tulisin kotiin, porque no tenía dinero. yo. sillä minulla ei ollut mukanani rahaa. Pero desafortunadamente, Mutta ikävä kyllä, antes que yo lograra comunicarle mi necesidad, ennen kuin saatoin kertoa hänelle tarpeesta, se cortó la llamada. se puhelinkeskustelu katkesi. Entonces me vi perdido Ja näin sitten itseni siellä. y tuve que pedir prestado dinero a alguien para llegar a Ja casa. minun piti pyytää rahaa lainaksi joltain. Y yo estaba päästäkseni kotiin. enojado. Ja olin todella vihainen. Porque me preguntaba, ¿por qué me cortó la Ja llamada? kysyin itseltäni, että miksi ihmeessä se puhelu katkesi juuri sillä hetkellä. Y le digo, ¿y por qué me cortaste la llamada? Ja kysyin häneltä, että miksi katkasit Y puhelun. ella dice, es que se acabó la batería. Hän sanoi, että akku loppui, tai lataus loppui. En los ejercicios espirituales, Hengellisissä harjoituksissa, en las misiones que Dios nos da, tehtävissä, joita Jumala antaa meille. el fracaso de muchos hermanos Monien tuhoksi koituu se, radica en que se les acaba la batería. että heiltä loppuu lataus. Hay buenas intenciones, On paljon hyviä aikomuksia, pero una vida espiritual a medias. mutta sellaista puolittaista Jesús hengellistä requiere elämää. llenura de su espíritu. Jeesus haluaa antaa henkensä täyteyden. Y esa llenura Ja tämä täyteys es una recarga diaria conectados con la presencia del Señor. on sellainen päivittäinen lataus Esa yhteydessä Herraan. Tämä Esa täyteys llenura no es algo que logramos en un ayuno de 3 días, tämä täyteys ei ole mitään sellaista, jonka saavutamme 3 päivän paastolla, sino es algo que se logra en el diario vivir, vaan se on jotain sellaista, jonka saavutamme en una päivittäisessä relación elämässä, continua con nuestro querido Señor. kun olemme jatkuvassa suhteessa Y rakkaaseen podemos ser Herraan. llenos del Ja Espíritu silloin Santo. voimme olla täynnä Pyhää Henkeä. Porque las misiones que Dios nos da Sillä ne tehtävät, joita Jumala no son antaa, sorpresas, ne eivät ole es yllätyksiä, algo que Él tiene planificado. vaan ne ovat asioita, jotka hän Y on nos revela lo valmistanut que meille. tenemos que Ja hän hacer. ilmaisee niitä hiljalleen. Hay unos autos muy famosos, automóviles, On tunnettuja automerkkejä, de estos que salen en las películas, niitä sellaisia, joita elokuvissa näkee, en los safaris, safareissa, ¿verdad? Land Rover. Land Rover. Ellos tienen una característica muy particular. Niillä on sellainen erikoislaatuinen ominaisuus. Tienen doble tanque. Niissä on kaksinkertainen tankki. La idea Ja ajatus on, es que no se queden en los pantanos, etteivät ne jäisi sinne suoalueille, en medio de la selva, viidakon en keskelle, los desiertos. eikä autiomaihin, La idea es que tengan suficiente carga vaan että niissä olisi para llegar a su destino. riittävästi polttoainetta, että ne tulisivat Dígale a päämään. su hermano, Sano sinä veljelle vieressä. debe ser
doble tanque. Tarvitset kaksinkertaisen tankin. Aclárele en lo espiritual. Hengellisesti. ¿Ven? No me vaya a malentender y empezamos a buscar dobles tanques, ¿no? En lo espiritual, Siis hengellisesti ymmärretty. para que no te quedes a medias, Jotta et jää tielle. para que cumplas tu propósito, Jotta voit toteuttaa para que llegues a tu meta, tarkoituksesi ja más pääsisit bien a la päämäärään. meta que Dios te ha dado. Siihen päämäärään, jonka Jumala on sinulle Y antanut. cuando llegues a ese lugar, Ja sitten kun pääset sille puedas paikalle, levantar tu bandera de victoria, voit nostaa voiton lippusi. porque no te quedaste a medio camino, Sen tähden, että et jäänyt tielle, sino que tenías doble tanque. vaan että sinulla oli kaksinkertainen Amén. tankki. Doble. Aleluya. Jesús es bautizado en el Espíritu. Jeesus siis kastettiin pyhällä Jesús es hengellä. lleno del Espíritu. Hän on täynnä henkeä. Y el mismo verso 1 Ja siinä samassa ensimmäisessä jakeessa sanotaan, dice que Jesús es llevado por el Espíritu al desierto. että hengen johdattamana hän kulki autiomaassa. En tercer lugar, Kolmannella si sijalla. nosotros queremos cumplir el propósito Jos declarado haluamme täyttää tarkoitusperän, en Lucas 18, capítulo 4, verso 18, siellä jakeessa 18 sanotaan, tendremos que ser guiados por el Espíritu Santo. että meidän täytyy antaa hengen johtaa itseämme. No hay gente independiente en el reino de Dios. Ei Jumalan valtakunnassa ole mitään riippumattomia ihmisiä, Deberán ser guiados por el Espíritu vaan meidän Santo. täytyy kaikkien tulla pyhän hengen johdattamaksi. Nadie puede decir soy lo suficientemente maduro para tomar mis Ei decisiones. kukaan voi sanoa, että olen riittävän kypsä ottaakseni tai tehdäkseni itse päätökseni. Nadie puede decir de pastor hacia adelante, apóstol. Uno puede hacer lo que quiere en el reino de Dios. Ei kukaan voi sanoa, että kun on päässyt pastoriksi tai apostoliksi, niin hän voi tehdä aivan mitä hän haluaa siellä Jumalan Porque cuando valtakunnassa. vemos la escritura, Sillä kun luemme kirjoituksia, Jesús, Jeesus, Él es guiado por el Espíritu niin Santo. häntäkin pyhä henki johti. Y sus decisiones Ja hän teki päätöksiä las toma guiado por el Espíritu Santo. pyhän hengen vaikutuksen alaisena. Nosotros seremos dependientes del Espíritu Santo. Mekin olemme riippuvaisia hengestä. Qué curioso. Miten kummallista. En todo momento juega un papel básico e importante. Näen koko ajan tällaisen tärkeän perustavaa laatua olevan El Espíritu Santo. henkilön roolin. Y yo tengo un sueño Ja minulla on unelma de predicar la palabra, julistaa Jumalan sanaa, de llevar sanidad a los enfermos saada parantamisen armolahjan y tener resultados. ja nähdä tuloksia. Pero esto no sucederá con buenas intenciones. Mutta tämä ei kyllä toteudu pelkillä hyvillä Esto estará aikomuksilla. sujeto, Ta- esto estará sujeto a mi relación con el Espíritu Santo. Vaan tämä riippuu siitä suhteesta, mikä minulla on hengen Y kanssa. cuando hablamos de relación con el Espíritu Santo, hablamos de la relación con el Ja Espíritu kun Santo. puhumme suhteesta pyhän henkeen, La palabra tiempo es importante. sana aika tulee tärkeäksi. Hay personas que oran solamente bendiciendo sus alimentos y están contentos. On ihmisiä, jotka rukoilevat vain siunaamalla ruokansa ja sitten he tyytyvät Hay siihen. que correr para ganarse la vida. Täytyy taas lähteä juoksemaan elannon perään. Hay otros que, yo digo la oración de la oveja. On toisia, joiden rukousta nimitän lampaan rukoukseksi. Señor, dame, Herra, anna minulle, bendecime, siunaa minua, saname, paranna minut, ayúdame. auta minua. Y ciertamente es bueno pedir al Ja Señor. onhan hyvä pyytää kaikkia näitäkin asioita. La palabra nos enseña que nuestras peticiones deben ser conocidas delante del Señor. Raamattuhan sanoo, että meidän rukoustamme täytyy tulla Jumalan tietoon. Pero no puedo imaginarme a Jesús gastando noches enteras En voi kuvitella, että Jeesus kuluttaisi öitänsä solamente pidiendo. pyytäen ja pyytäen itselleen. Porque la oración no es precisamente pedirle algo a Dios. Sillä rukous ei tarkoita vain sitä, että pyydetään jotain Jumalalta. Si orar es hablar con Dios, Sillä rukous on puhetta Jumalan kanssa. una oración que solamente expresa peticiones Sellainen rukous, joka vain ilmaisee pyyntöjä, no es una buena conversación. ei ole kauhean hyvä keskustelu. Fernando, hablemos. Puhutaan Jumalan kanssa. Orar es pedir. Rukous on pyytämistä. ¿Se imaginan? ¿Me puedes dar? Y necesito. Voitko antaa minulle? Voy a hacer y
quisiera que me ayudes. Aion tehdä näin ja haluan, että autat minua. ¿Qué tipo de relación Mikä suhde tässä on? sería conveniente en ese estilo? Niin, olisiko tämä hyvä suhde? Cuando yo le hable Kun puhun a Fernando, Fernandolle, él va a decir, ahora ¿cómo le contesto? jos puhun Solo me Fernandolle, llama para pedir. niin hän ihmettelee sitä, mitä nyt vastaan hänelle. Hän soittaa minulle vaan pyytääkseen minulta jotain. Pero si yo le llamo solo por el placer de conversar, Mutta jos soitan hänelle vaan siitä ilosta, että saan keskustella de hänen kanssaan, compartir, jakaa asioita hänen kanssaan, de saber cuáles son sus planes, tietää myös jotain hänen suunnitelmistaan, ciertamente nuestra relación será mucho mejor. niin meidän suhteistamme tulee paljon paremmin. Y si yo busco la presencia del Espíritu Ja Santo, jos etsin nyt Pyhän Hengen läsnäoloa, por el deseo profundo de estar con Él, halusta, siitä syvästä halusta, de halusta conocerlo olla a hänen Él, kanssaan, oppia tuntemaan häntä. hermanos, los resultados serán Velit diferentes. ja sisaret, tulokset Ya tulevat nos olemaan dijo Jesús. aivan erilaisia. Jeesuskin sanoi, Busquen primeramente el reino de Dios etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, y todas las demás cosas niin serán kaikki añadidas. muutkin asiat Y saatte. Jesús también dijo, Ja Jeesus sanoi myös, porque vuestro Padre sabe de qué cosas tenéis necesidad sillä kyllähän teidän isänne tietää, mitä kaikkea te tarvitsette, antes que ustedes pidan. ennen kuin edes pyydätte. Y cuando Jesús llamó a sus apóstoles, Ja kun Jeesus kutsui apostoleita, no los llamó para darles tarea en primer lugar. No los llamó para darles tarea en primer ei hän lugar, ensi sijassa kutsunut heitä antaakseen heille jotain tehtäviä, sino que los llamó para que estuvieran con Él, vaan hän kutsui heitä olemaan kanssaan, para que estuvieran con Él, että he olisivat hänen kanssaan, para tener una relación cercana de jotta amistad, heillä olisi läheinen ystävyyssuhde, para conocerse mutuamente. jotta he tulisivat tuntemaan toisensa. Sitten sen jälkeen Sanarían enfermos, he kyllä parantaisivat echarían fuera demonios heittäisivät ulos y pahoja harían muchos otros ja milagros. tekisivät kaikenlaisia ihmeitä. Pero Jesús nos muestra Mutta Jeesus näyttää que meille, primero es että la relación con Él. ensimmäinen ja Y tärkein en este asia caso en on suhde particular, hänen kanssaan. con el Espíritu Santo. Ja tässä nimenomaisessa tapauksessa Pyhän Hengen kanssa. Porque los resultados de nuestra vida Sillä tulokset elämästämme serán proporcionales a la calidad de nuestra relación ovat suhteessa siihen meidän suhteeseemme Herrassa, con el Espíritu Herran Santo. kanssa tai Pyhän Hengen kanssa. Amén. Y yo les invito Ja kutsun teidät a ser guiados por el Espíritu. olemaan Pyhän Hengen johdatuksessa. Es curioso On merkillistä, que el Espíritu lo lleva al desierto. että henki vei Jeesuksen erämaahan. Los problemas que muchas veces pasamos Ne ongelmat, joita usein kohtaamme, no son consecuencia de nuestra frialdad espiritual. eivät johdu hengellisestä kylmyydestämme, Están planeados por el Señor. vaan ne ovat Jumalan itsensä Si suunnittelemia. usted tiene conciencia de que le da un tiempo adecuado al Espíritu Santo, Jos annatte tietyn ajan Pyhälle Hengelle, tenga paz en medio de la prueba, niin teillä tulee olemaan rauha sen porque koettelemuksen Él keskellä, no le va a dejar, sillä hän ei jätä teitä. no le va a desamparar. Hän ei hylkää teitä. Quiero recordar Haluan muistuttaa, que en mi niñez että lapsuudessani, tai haluan nadie muistella, että podía lapsuudessa empujar el columpio, kukaan ei pystynyt työntämään keinoa, solo mi mamá vain minun äitini o mi papá. tai isäni. Ellos me daban vueltas y yo me sentía muy seguro. He antoivat minulle vauhtia ja koin olevani turvassa. Pero si alguien ajeno empujaba el columpio, Mutta sitten kun tuli joku vieras ja työnsi sitä keinoa, seguramente yo iba a llorar. varmasti itkin. Y quiero darles un ejemplo. Ja haluaisin antaa teille esimerkin. Una niña Eräs tyttö, pikotyttö, subió al tren nousi junaan y el tren empezó el viaje ja juna lähti liikkeelle. y la niña estaba sola y tranquila en su cómodo asiento. Tyttö istui siellä yksin ja turvallisena Y el istuimella. tren pasó por un túnel muy oscuro Ja se juna meni sellaisen pimeän y la tunnelin niña läpi. estaba tranquila. Ja tyttö istui siellä rauhallisesti. Y los rieles cruzaron sobre un pantano Ne junan raiteet menivät sellaisen suoalueen poikki. y había cocodrilos en el pantano Ja siellä oli krokotiileja esperando que el tren tenga un accidente. odottamassa, että junalle Pero tapahtuisi la niña estaba onnettomuus. tranquila. Tyttö istui siellä tyytyväisenä ja Y, rauhallisena. y los rieles fueron por el desierto Ja nämä junan raiteet läpäisivät myös siellä erämaan. y la niña estaba tranquila. Ja se tyttö istui edelleen rauhallisena. Pero había alguien que no estaba tranquilo, Mutta siellä oli eräs, joka ei ollut rauhallinen. el pasajero de enfrente,
que estaba sentado enfrente a ella. matkustaja, joka istui hänen edessään. Y cuando llegaron al destino, Ja sitten kun he pääsivät sinne päämääränsä, le dijo, niña, ¿no tuviste miedo todo el viaje? matkustaja kysyi, että tyttö, etkö sinä pelännyt koko matkan? Y ella dice, no, Hän no tuve sanoi, että miedo. ei, en pelännyt. En el túnel oscuro no te dio miedo. Etkö pelännyt siellä pimeässä tunnelissa? No. Ei, en pelännyt. Y en el desierto no te dio miedo. No entäs siellä erämaassa, etkö sielläkään pelännyt? No. En pelännyt. Y acá cuando cruzamos cerca de los cocodrilos, ¿no te dio miedo? No entäs silloin kun menimme sen alueen ohi, missä oli niitä krokotiileja? No, dijo ella. En pelännyt silloinkaan. ¿Y por qué estás tan tranquila, Ja miksi niñita? olet niin rauhallinen tyttö? Ella contestó, porque mi papá maneja el tren. Koska isäni ajaa tätä junaa. Amén. ¿Quién maneja el tren de nuestra vida? ¿Quién maneja el tren de nuestra vida? Kuka kuljettaa elämämme junaa? ¿A quién le hemos dado el control? Kenelle olemme antaneet kontrollin? Amén. No nos vamos a quedar en el desierto. Emme me jää sinne erämaahan. Dígale a su vecino, Sano nyt naapurillesi. el desierto es pasajero. Erämaa on vain läpikulkua varten. Se on ohimenevä. El desierto es pasajero. Elämä on ohimenevä. No es para siempre. Ei se kestä aina ikuisesti. Los tiempos de prueba, Koetuksen ajat, aunque usted no lo crea, vaikka ette uskoisikaan, nos ayudan a crecer. ne auttavat meitä kasvamaan. Para este trabajo espiritual, Tätä hengellistä työtä varten, de sanar a los enfermos, liberar a los jotta voisimme cautivos, parantaa sairaita, vapauttaa ahdistettuja. Dios necesita gente entrenada Jumala tarvitsee koeteltuja ihmisiä, harjoitettuja ihmisiä, que hubiera atravesado por las pruebas, jotka ovat käyneet läpi näitä tomados de su koetelmuksia, mano. joita hän on lähettänyt heille. Y no es para siempre. Ja eivät ne kestä aina ikuisesti. Si usted va a ir a la cancha, Jos al menet, campo de jos juego, menet sinne pelikentälle, usted tiene que saber jugar. niin sinun täytyy osata pelata. Usted tiene que estar entrenado. Sinun täytyy olla harjaantunut. Si usted va a ir a la guerra, Jos lähdet sotaan, le conviene saber qué es estar en un desierto. niin on hyvä tietää, millaista on olla erämaassa. Amén. Y si nosotros vamos a servir al Señor seriamente, Ja jos aiomme vakavalla mielellä Dios nos palvella quiere bien entrenados niin Jumala haluaa, y että olemme fortalecidos, vahvoja ja harjaantuneita. tomados de la mano de su Espíritu Santo. Että pidämme kädestä kiinni hänen pyhän henkeään. Amén. No quisiera que lo repitan, pero es bueno. Haluaisin, että toistaisitte tätä, mutta se on hyvä. Dígale a su hermano, el desierto es bueno. Sanokaa vieressä olijalle, että erämaa on hyvä. No es lindo, Ei se nyt kaunis eikä ihana ole, pero es bueno. mutta se on hyvä. No se siente que es bueno. Amén. Y me encanta el hecho de que no es para siempre. Ja minusta on ihanaa se, että se ei kestä ainaisesti. Un hombre regularmente pobre en un pueblo, Eräs sellainen keskinkertaisen köyhä mies erässä kylässä, cristiano pentecostal para la gloria de Dios, joka oli helluntai-uskovainen Jumalan kunniaksi, pasó por un tiempo de prueba joutui tällaiseen koettelemuksen aikaan. y la historia dice que no tenía zapatos. Ja tarina kertoo, että hänellä ei ollut kenkiä. Y cierto hermano de otra iglesia, Ja eräs en una muy buena condición, veli toisesta seurakunnasta, joka oli varakas, le dice, yo tengo un par de zapatos que te pueden quedar muy bien. sanoi, että minulla on pari kenkiä, jotka voivat sopia sinulle oikein Si hyvin. vienes a mi iglesia este domingo, Jos tulet tänä sunnuntaina seurakuntaani, te los regalo. niin anna ne sinulle. Pero el cristiano pentecostal dijo, aleluya hermano, gloria a Dios. Mutta tämä helluntaiveli sanoi, että halleluja, kunnia Jumalalle. Yo voy a estar ahí presente para adorar a nuestro Padre Tulen celestial. olemaan siellä ylistämässä ja palvomassa Jumalaani. Y el otro hermano le contesta, pero hay una condición. Ja se toinen sitten sanoi, että mutta on yksi ehto. Cuando vengas a mi Kun iglesia, tulet minun seurakuntaani, tenés que guardar silencio. sinun täytyy olla hiljaa. ¿Entiendes? Ymmärrätkö sen? Aleluya. Näin se vastasi sitten. Lo intentaremos, dijo. Yritän. Y llegó el domingo y él estuvo firme Ja en la tuli sitten iglesia, se sunnuntai ja con tämä sus zapatos rotos, veli oli siellä rikkinäisenä kenkinä. pasando por pruebas. Hän kävi läpi koettelemusta.
en su desierto personal. siinä omassa henkilökohtaisessa erämaassa. Y el predicador ese día estaba muy entusiasmado. Ja sinä päivänä saarnaaja oli kovin innostunut. Y este hermano que tenía el estilo de decir gloria a Dios, Ja aleluya. tämä veli, jolla nyt oli tapana aina päästellä niitä hallelujaa ja De repente kunnia Jumalalle. tenía el deseo de Hän halusi 1, 2 decir gloria a Dios, ¿verdad? sanoa myös, että kunnia Jumalalle. Pero recordaba gloria a Dios o zapatos. Muisti kunnia Jumalalle tai kengät, jompikumpi. Zapatos decía. Kengät, hän ajatteli kengät. Y otro momento efusivo y se le sale un aleluya. Sitten tuli taas semmoinen innostuksen hetki ja häneltä pääsi Y karkuun recuerda, halleluja. aleluya, zapatos. Tai oli päästä karkuun halleluja, mutta sitten hän muisti taas sitten halleluja tai kengät. Zapatos. Kengät. Pero hermano querido, Rakas veli, el cristiano que es cristiano, se kristitty uskovainen, nacido de nuevo, joka on syntynyt uudesti que está de la mano del Espíritu Santo, ja jota Pyhä Henki kuljettaa. aún en medio de la prueba, Jopa siellä koettelemuksen hace lo que keskellä. este hombre hizo. Hän tekee sen, mitä tämä mies teki. No pudo aguantar más. Hän ei voinut enää olla Se puso de hiljaa, pie vaan hän nousi ylös y dijo, ja sanoi, hermano, veli, con zapatos o sin zapatos, gloria a Dios. kenkien kanssa tai ilman kenkiä, kunnia Jumalalle. Usted puede decir gloria a Dios también. Voitteko myös sanoa Con sen? zapatos o sin zapatos. Kengillä tai ilman kenkiä. No es lindo, Eikö se ole ihanaa? pero es bueno. Lo mismo, ¿no? No es lindo Se on kaunista tai ihanaa, vaan se on, Pero mutta es se on bueno. hyvä. Se on hyvä. el desierto. Sillä, siis tämä erämaa ei ole ihana, mutta se on hyvä. El desierto nos muestra el carácter que tenemos. Sillä erämaa paljastaa luonteemme. Nos muestra lo bueno y malo que tenemos. Se osoittaa hyvän ja pahan, mikä meissä on. Si tenemos más cosas buenas, Jos meissä on paljon hyviä asioita, probablemente diremos como el hermano de este ejemplo. niin toimimme ehkä niin kuin tämä esimerkin veli. Pero si nos falta, Mutta jos meiltä puuttuu, usted va a ver que en el desierto siis jos meiltä puuttuu ominaisuuksia, niin tulemme huomaamaan, että siellä erämaassa no siempre salen alabanzas de nuestra boca. ei aina tule ylistystä suustamme. Y decimos, ¿hasta cuándo, Ja Dios? kiristelemme hampaitamme ja kyselemme, että kuinka kauan vielä. Ya me habían dicho que cuando uno es cristiano, seguro que le va a pasar algo como esto. Minua oli kyllä varoitettu, että kun joku on uskovainen, niin hänelle kyllä tapahtuu tällaisia asioita. Pero es lindo Mutta Pero on es ihana- lindo. Mutta on ihanaa saber que hay una luz al final del camino. tietää, että siellä tunnelin päässä on aina valo. Que nuestro Padre, Että isämme, amoroso, joka on no nos rakkauden, deja ni nos desampara. ei jätä meitä eikä hylkää. Y que está forjando en nosotros, está haciendo en nosotros Ja joka tekee meissä, el carácter de nuestro hermano mayor. joka tekee meistä tai luo meihin isoveljemme luonnetta. ¿Cuántos quieren ser como Jesús? Kuinka monet haluatte olla niin Ah, kuin yo Jeesus? también. Minäkin. No es barato, Se ei ole halpaa. hay un costo Se maksaa. y a veces no queremos pagar, Ja me emme aina haluaisi maksaa sen hintaa. pero es bueno. Mutta se on hyvä. Y el desierto no es para siempre, dije. Eikä elämää koskaan kestä Versículo ainaisesti. 14 del capítulo 4. Sillä jakeessa 14 sanotaan, Jesús volvió en el poder del Espíritu a Galilea. täynnä hengen voimaa Jeesus palasi Galileaan. Amén. Amén. Imagínense, Kuvitelkaa, él pudo estar muy enojado, hän saattoi olla vihainen, él pudo quejarse de la situación difícil, hän saattoi kyllä valittaa sitä vaikeaa tilannetta, pero él hubiera perdido su futuro glorioso. mutta näin hän olisi menettänyt Pero en vez de eso- kirkkautensa. Pero en vez de eso, Mutta sen sijaan él estuvo ayunando, hän paastosi, estuvo orando, hän rukoili, estuvo en comunión con el Espíritu Santo. hän oli yhteydessä Pyhän Henkeen. Y saliendo del desierto, Ja sitten kun hän lähti erämaasta, entrenado, jo harjoitettuna, más bien fortalecido, vahvistettuna, la palabra nos dice que él volvió en el poder del Espíritu. niin sana sanoo, että hän palasi sieltä Ja ei- täynnä hengen voimaa. Y hay una historia que comienza en la vida de Jesús de Nazaret. Ja siinä vaiheessa alkaa uusi tarina Jeesuksen La elämässä. Biblia dice, se difundió su fama por toda la tierra alrededor. Tässä sanotaan, että ja hänestä puhuttiin kohta kaikkialla. Yo quiero impactar mi nación.
Haluan tehdä suuren vaikutuksen kansaani. Quiero ser instrumento de Dios donde Él me lleve. Haluan olla Jumalan instrumentti siellä, minne hän minut vie. Y usted Mutta te, diga amén con todo su corazón. sanokaa koko sydämellä. Esperamos que Dios haga cambios, Me toivomme tai toivokaamme, että Jumala pero estos muuttaisi no serán automáticos. meitä, mutta ne eivät koskaan tule olemaan mitään Dios automaattisia. no trabaja solo. Ei Jumala tee työtä yksin. Dios no se bajará a predicar. No bajará del cielo a predicar. Ei hän laskeudu taivaasta saarnaamaan. ¿Sabe por qué? Tiedättekö miksi? Porque nosotros somos sus manos, Siksi, että me olemme hänen nosotros käsiään. somos su boca. Me olemme hänen suunsa. Y Él ha cambiado nuestra vida para que nosotros demos testimonio de quién es Él. Ja hän on muuttanut elämäämme, että me todistaisimme Y siitä, Dios kuka está hän on. dispuesto. Ja hän on valmis. Él quiere, Hän haluaa. Él tiene las posibilidades, Ja hänellä on mahdollisuudet. pero está esperando que alguien Mutta hän odottaa, että joku decida en su vida päättäisi elämässään radicalmente aivan radikaalisti y diga, Señor, aquí estoy. ja sanoisi, että Herra, tässä minä olen. Que cuando ore diciendo, Señor, envía obreros, Ja että kun tämä henkilö rukoilee ja pyytää, cuando esa persona ore por obreros para la viña del ja Señor, kun para el tämä trabajo del henkilö Señor, rukoilee ja pyytää työntekijöitä Herran elopellolle, no solamente esté dispuesto, hän ei olisi vain valmis, halukas, sino disponible. vaan myös käytettävissä. En español no es lo mismo. No, Estar dispuesto y ser disponible. siis espanjaksi ei ole aivan sama olla valmiina, alttiina ja olla käytettävissä. ¿Cuántas veces en la iglesia, verdad? ¿Cuántos están dispuestos, hermanos? Kuinka usein seurakunnassa La mayoría levanta la mano kuka on altis ja halukas lähtemään, niin kädet nousevat. y he aprendido a hacer una siguiente pregunta. Olen oppinut tekemään seuraavan kysymyksen. ¿Cuántos están Ja disponibles? kuinka monet teistä ovat käytettävissä? Y muchas manos bajan. Ja sitten monet kädet laskeutuvat. Pero el Señor nos está llamando. Mutta Herra kutsuu meitä. Finlandia necesita del Señor. Suomi tarvitsee Jumalaa. Necesita que algo se remueva desde las raíces. Se tarvitsee, että jotain aivan juurineen muuttuu. He escuchado lindas historias Olen kuullut ihania kertomuksia del pasado. menneisyydestä. ¿Y sabe qué? Tiedättekö mitä? He llorado. Olen itkenyt.